Ravintopuolesta, miltä vasta keskität huomiota sun ravintoon? Joo, tämä safkapuoli mulla on aina ollut jo pikkasen ongelma, koska mä tykkään vähän liikaa sekä niinku ruoasta että syömisestä. Et mulla on semmoinen niinku TV-dinner-meininki, että mä tykkään, että sieltä tulee joku hyvä ohjelma, tykkään mussuttaa koko ajan. Se menee välillä siihen, että ne annoskoot esimerkiksi kasvaa ihan niinku luokattoman isoiksi. Ja kun mä siis tiedostan kyllä sen, että pitäisi syödä se vähintään 4, mutta mielellään jopa 6 pientä ateriaa päivässä pienin välein, että energiatasot säilyisi ja hiilareiden ja proteiinien suhteet. Ja se välillä, etenkin kun on vähänkin hoppuu, niin tulee vaan, että se vaan jää. Ja sitten se menee siihen, että sokerit laskee ja mä lähden vielä jonkun suklaapatukaan, jota mä oon nyt viime aikoina kyllä koittanut niin korvata tällaisilla energiapatukoilla ja muilla, mutta välillä se sakkaa. Ja näin talven aikana mä annankin se vähän sakkaa, koska elämästä pitää niin nauttiakin. Plus, että mä noudatan välillä tätä, että mulla on yksi niin sanottu mässypäivä, että on se nyt sit sunnuntai tai lauantai, mutta yleensä joku vapaa päivä, jolloin sit voi vetää se pizza ihan hyvällä omalla tunnolla tai ainakin vetää se. Mä vältän niinku vaaleita jauhoja, sokereita, sellaisia, en siis niinku mitenkään hautakiven vakavasti, mutta et jos nyt on tarjolla jotain muuta, niin mä syön. Ja olen kokeillutkin monenlaisiakin dieettejä tai sellaisia, joskus on siis ihan paastonnutkin, jossa lähinnä lähti nesteet ja kuonat ja tuli jojona takaisin. Sitten mä oon vetänyt näitä ketosidiettejä jauheilla tai lähinnä jauheillahan niitä vedetään näitä kettodiettejä. Ja ne toimii mulla hyvin siis silleen, että jos haluaa niin nopeasti pikkasen tiivistää tai sitten jos ei ole niin valtavasti, ei ole niin kauheasti ylipainoa tai mitään näin, niin mä yhdistän tai teen sillä, että mä korvaan vaikka osan päivän niin aterioista pusseilla, vaikka se on 2 pussia yhden niin normaalin proteiinipitoisen aterian, niin se on toiminut tosi hyvin. Ja se ketosi on ollut mulle semmoinen niin hemmetin niin aikaansaava ja hyvä olotila. Et mä muistan sen, kun mä ensimmäisen kerran kokeilin, niin musta tuntuu, että mä jaksan tehdä mitä vaan. Ja jaksoin jopa niin käydä salillakin, tosin painot oli vähän pienempiä. Mutta